Terve! Täältä tullaan mielikuvituksen hedelmiä korvesta, niin minäpä taas esittelen tätä omia töitä. Niin tässä on tämmöinen työ vuodelta 90. Kinkut suossa on. Tämmöinen työ minä olen tehdä rutkaattanut. Eikö mehevät ole kinkut suossa? Silloin tein, niin tuli vaan tuommoinen mieleen, minkä näköisen näin päin olisi. No sehän on näin päin näin. No ei, hassumpi on näinkään päin. Niin tuli vaan jotenkin siellä on, että semmoinen itis tuli, että pitäisi tehdä semmoiset, että se on suossa, että vain kinkut näkyy sieltä. Niin. Se pää tuli tämmöinen muotoiltuva. Pikkusen on jalka. Nilikka on kyllä aika hyvästi mutkalla. Että tuo ei niin paljon. Että siinä se on. Kinkut suossa. Minä olen taas se tehnyt leppäpuusta halakassu. Leppäpuu ja siitä puolikkaasta tehnyt tämä vuoleksinut puukolla. Että siinä on oma homma. Vuoleksi. Aika mehevät kinkut siinä on kyllä. Tässä ei nyt ole mitään, että kumpi se on, nainen vai mies. Olkoonpa kumpi hyvänsä, mutta kinkut on suossa. Semmonen työ siitä on tullut tehtyä. Öljyllä on käsite. Siinä on oikein jalka tosiaan nyt jähtänyt mutkalle. Että semmosia niitä kujeta tulloo. Se on itis lentänyt, semmonen pitää tehdä ja se on tullut tehty. Se on tuo mielikuvatus semmonen. Että se silloin oli varsinkin. Silloin 90-luvun kahta puolta se oli niin voimakas, että tunnusti sitä pitää koko ajan vuoleksi ja jotakin. Itse jota pomppi hirveästi, vaikka minkä näkyy. No, pannaanpas kinkut suossa niin tuohon. Niin sitten otetaan tämmönen juttu tähän esille. Päätön 88. Tämäkin on tehty halosta ihan tehty samasta puusta. Veistely on, että hetkinen. Eipä taida olla. Ei se olekaan. Tuossa on liimasauha. Olen liimannut ja kahdesta puusta tämä on, mutta kuitenkin olen sitten vuoleksinut tämän näköisen siitä. Joo, on se täällä, on liimasauha. Ei ole ihan pelkästään yhdestä halakopuolikkaasta tehty. Mutta se on semmoinen päätön juttu tämä, että minä olen ajatellut, että joku asia, jos se on päätön, niin se kiertää vain tuossa tuolle, että siinä ei ole tuu päätä ollenkaan. Että mennään vaan siitä kiertelee ja kaartelee ja pallaa sinne sammaan. Siitä on minun mielikuvitusjuttu ollut päätön. Semmoisen minä olen tehnyt siitä. Se on tuo mielikuvatus, että mitä sitä aina tulloo mieleen. Sitähän voisi vaikka kasikki olla tämä. Se on tuo, meikällä se mielikuvitus on semmoinen köykäröinen, että pitää tuommoisia kaiken maailman köykäröitä tehdä. Että siinä on semmoinen köykäröpuu. Tämmöisiä voi metästäkin löytää ihan luonnon
luonnonpuutakin tämmöisiä mutkia, mutta tuota, se on vaan mulla, että minä haluan tehdä sen sitten itse tehdä ja muottolla oman mieleni mukaan. Että tuota, kyllähän luonto tekee kanssa komioita juttua, mutta tuota, minä olen semmoinen itsepäinen, että pitää tehdä miten minä haluan sen tehdä. Niin, siinä se sitten kinkutti suossa pyörii vielä ja tuota, eikä siinä muuta kuin tuota, on ne mehevät kinkut. Näin niin voisi olla. Siitä olisi voinut jatkoa sitten eteenpäin. Silloin se olisi joku tanssija tyttö, palettia tanssisi, kun nämä on tolleen noin. Mutta ei paletti tanssijalla noin voi isoja persauksia voi olla. Että pitää olla solahkat, paljon liikkuu. Tämä on tietysti ilmeisesti ollut ruuan ääressä, että on kasvanut nuo kinkut tommoseksi. Joo, tämmöisiä ajatelmia tässä nyt tänä päivänä oli, että eikä tässä muuta kuin tuota hyvää loppupäivää ja tuota, ei tuo ennen päivää ja iltohan tuo on. Nähdään sitten huomenna taas uusissa merkeissä. Ei muuta kuin kaikkea hyvää kaikille. Nähdään sitten huomenna. Moi moi!